osallistua yhteisvastuukeräykseen. Se alkaa ihan muutaman päivän päästä. Tänä vuonna yhteisvastuukeräyksellä autetaan koronasta eniten kärsineitä lapsia ja nuoria ulkomailla, kotimaassa ja ihan täällä Pirkkalassakin. Yleensä meillä Pirkkalassa kerätään noin 15 tonnia yhteisvastuukeräykselle vuosittain, mutta tänä vuonna kohde on niin tärkeä, että me lähdetään tuplaamaan. Meillä on niin mahtava keräyskampanja nyt alkamassa, että vähän on semmoinen kutina, että tavoitteesta mennään yli ja reippaasti. Tässä tarvitaan nyt ihan jokaisen pirkkalalaisen apua. Hyppää kyytiin, niin mennään. Selvä. Thank you.